Eli viimeinen puheenvuoro ennen taukoa, sitten tämän jälkeen oli tauko. Ja tarkoitus oli, että on keskustelun aika. Joo, huomenta päivää kaikille. Kaikille. Mä oon Henna Haravuori, mä oon täällä THL:ssä mielenterveysyksikössä. Mä oon koulutukseltani nuorisopsykiatri ja osin oon myös yksi nuorisopsykiatrian palveluksessa kliinisenä opettajana, mutta nyt nimenomaan tämän THL-roolini puolesta puhun. Ja tämän, voisiko sanoa, pääsee vähän mainostamaan omaa työtään. Eli todella täällä on ollut meillä käynnissä tämmöinen vaikuttavat mielenterveysinterventiot-hanke, joka on THL ja STM-yhteistyöhanke. Ja meidän tehtävänä on ollut selvittää mielenterveys- ja päihdepalveluiden järjestämistä, nimenomaan sen niin kuin ruohonjuuritason toimintaa, selkeyttä, opiskeluterveydenhuollon roolia tässä mielenterveyspäihdepalvelujen järjestämisessä, koota tietoa työmenetelmistä, toimintamalleista, kehittää materiaaleja ja toteuttaa kyselytutkimus kuntiin. Ja ihan mainitsen, eli kyselytutkimus on toteutettu käytännössä 2015 ja se on tuossa kesällä ilmestynyt, ja tämä on tämmöinen ehkä tyypillinen THL-selvitys, miten asiat ovat, ja tähän en nyt sitten mene tämän syvemmälle, eli löytyy netistä ja kaikkien luettavissa. Mut se, mistä nyt sitten niin kun puhun, on tässä se, mikä meillä on niin sanotusti viimeistelyn alla, eli ohjaussarjaan ja sitten meidän verkkosivuille tulevasta materiaalista, joka nyt kulkee ainakin tällä hetkellä nimellä Mielenterveys- ja päihdetyön menetelmät opiskeluterveydenhuollossa opusarviointiin, hoitoon ja käytäntöihin. Varaan sen, että pieniä muutoksia näihin termeihin ja sisältöihin, mitä tässä puhun, niin voi tässä vielä viime metreillä tulla. Eli tällainen on työn alla. Ja toivon mukaan se tässä vuodenvaihteessa, alkuvuodessa valmistuu, ja idea on, että opas on jo kyllä ihan painetaankin, mutta toki sitten vapaasti ladattavissa oleva verkko tämmöinen dokumentti, ja sitten nostetaan sieltä keskeisimpiä juttuja, pyritään nostamaan sitten meidän verkkosivuille. Eli ihan lähiaikoina toivottavasti. Olisi ollut hienoa, jos oltaisiin voitu jo tässä kohtaa niin kuin tuoda valmista tuotetta, mutta ei vielä. Tämän oppaan tarkoitus on tarkastella mielenterveys- ja päihdetyötä ja sen toteuttamista opiskeluterveydenhuollossa. Ja semmoinen rajaus, että tämä ehkä kuitenkin enemmän palvelee tätä kunnallista opiskeluterveydenhuoltoa, että ei ole ihan niin kuin YTHS-näkökulmasta kirjoitettu, mutta toki mikään ei tietysti estä hyödyntämästä YTHS niiltä osin kuin siitä olisi hyötyä. Se tarjoaa työvälineitä, menetelmiä mielenterveys- ja päihdeongelmien arvioinnin ja hoidon tueksi. Ja siinä on tarkoitus ohjata näitä toimintakäytäntöjä. No, tässä ei tietenkään ole pyörää keksitty uudelleen, vaan on olemassa vallan paljon erilaisia niin kuin tuttuja juttuja arvioida ja tehdä ja työskennellä. Että ne on yritetty vain niin kuin koota tässä niin kuin sellaiseksi kokonaiskuvaksi, että miten tämä kokonaisuudessaan voisi toteutua. Tässä on oikeastaan pääluvut ja mitä siinä oppaassa on. Tässä on palvelut, yhteistyö on ensimmäinen tämmöinen isompi luku. Sitten on häiriöiden tunnistaminen, arviointi, hoidon tarpeen määrittely. Sitten on hoito ja hoitomallit opiskeluterveydenhuollossa. Sitten on ehkä enemmän tämmöisiä yksittäisiä menetelmiä opiskeluterveydenhuollossa. Ja sitten vielä siellä hännän huippuna on tilastoinnista. Ja mitä siellä sitten palvelut yhteistyöluvussa on, niin siellä on tämmöisiä kappaleita kuin tämmöisiä hyvin lyhyitä johdantoja, eli ei ole kirjoitettu oppikirjaa uudestaan mielenterveys- ja päihdehäiriöstä, mutta hyvin lyhyesti johdateltu, mitä häiriöt on, mitä mielenterveys- ja päihdetyö on, opiskelijoiden palvelut. No, tämä on sitten semmoinen tämä yhteistyö ja verkostoituminen, jota ollaan kovasti mietitty. En tiedä, ollaanko sitä nyt vielä tähänkään mitään ratkaisua saatu, että miten sen tulisi tapahtua, jotta palvelut olisi järkevä kokonaisuus. No, sitten jokunen sana erityistyöntekijöistä, tiedonvaihdosta ja osaamisesta
koulutuksesta, työnohjauksesta. Ja tässä joitakin esimerkkejä nostan sieltä vähän niin kuin, että minkälaisia näkökulmia siellä on. Ja esimerkiksi tämä koulutus ja osaaminen on yksi kappale, jossa niin kuin todetaan, että täydennyskoulutusta täytyy olla. Ja tietysti mielenterveys- ja päihdeasioissa sen koulutuksen pitää olla semmoista, joka on opiskeluterveydenhuoltoon sopivaa. Ja mielellään se kyllä olisi nämä koulutukset niin jonkinlaista tämmöistä yhteisesti järjestettyä, että siellä olisi se erikoissairaanhoidon puoli mukana, perusterveydenhuollon, mahdollisesti muut toimijat opiskeluterveydenhuollon rinnalla ja sosiaalitoimikin sitten. Eli kaikki olisi hyvä olla mukana, jotta tämä verkostoituminen ja integraatio lähtisi aidosti toteutumaan. Ja koulutuksen ylipäätään tietysti tulee olla moniammatillista ja alasta ja usein semmoista jatkuvaa prosessin omaista. No nykyään tietysti pitää painottaa myös siihen, että verkon yli tulevaa kouluttautumista joissakin asioissa on ihan hyödyllistä käyttää etäyhteyksiä. Ja toki siitä, mitä on ajankohtaista käytännön työn kannalta tärkeää. Ja sitten niin kuin huomioiden, että mielenterveys- ja päihdetyö on erityisen kuluttavaa ja vaativaa, niin siihen yleensä sitten tarvitaan tämmöinen niin kuin työnohjauksellinen tuki. Mielenterveyslakihan määrittelee, että silloin kun tehdään mielenterveyspalveluita, niin silloin pitää olla työnohjaus siten, että henkilöstön valmiudet antaa väestön tarvitsemia mielenterveyspalveluja ovat turvattu. Ja tämä siis koskee koko terveydenhuoltoa. Tämä ei koske mitenkään erityisesti pelkästään psykiatrisia palveluita, vaikka siellä tietysti tämä on niin kuin rutiinimaisempaa. Eli kun käytetään sitä omaa persoonaa, vuorovaikutustaitoja ja työskennellään laajoissa verkostoissa, niin se on vaativaa ja kuluttavaa ja tämä niin kuin vaatii sen, että työnohjausasiat on mietitty. No sitten on tämmöinen niin kuin ehkä yksi näkökulma on tämä tämmöinen niin kuin case-työnohjaus, eli jossa tuodaan niin kuin usein ryhmässä valmisteltuja caseja esimerkiksi työnohjaukseen mietittäväksi, jolloin sitten niin kuin saadaan ratkaistua toki sen potilaan asiat, mutta että ehkä sitten opitaan, miten ratkaista sitten jatkossakin. Ja työnohjaus parantaa työnhallinnan tunnetta ja lisää työn mielekkyyttä. Ja tästähän työnohjauksestahan on paljon tutkimusta olemassa, että miksi se on tarpeellista. No sitten tämä kappale, missä on tunnistamisesta, arvioinnista, hoidon tarpeen määrittelystä, niin siellä, missä me aloitetaan, on tämä terveydenhoitajan ja lääkärin yhteistyö. Et jos ei niin kun opiskeluterveydenhuollossa toimi terveydenhoitajan ja lääkärin yhteistyö, niin ei se integraatio kyllä minnekään muuallekaan sitten kanna. Eli siitä lähdetään, että se on se ihan ensimmäinen työn pari. No sitten avataan tätä, että mikä on sitten mielenterveysasioissa terveydenhoitajan tämmöinen alkukartoitus, mitä sitten kuuluu lääkärin arvioitavaksi, miten laaditaan hoitosuunnitelmaa, mitä siellä pitäisi olla ja sitten, että mitä näitä välineitä siinä on. Terveyskysely, terveystarkastus on tietysti niitä keskeisiä paikkoja, missä mielenterveys- ja päihdehäiriöitä tunnistetaan. Itsearviointilomakkeita ollaan yritetty vähän koota kasaan, että mitkä nyt olisi hyödyllisiä opiskeluterveydenhuollossa. No ihan tämä psykiatrinen diagnostinen arviointi, mutta sitten on tämmöisiä itsetuhoisuus- ja toimintakyky, sitten tämmöisiä erityisiä niin kuin arviointikohteita ja tästä yleisesti hoidon tarpeesta. Tämä on nyt ihan kauhean pienellä, eli en oleta, että tästä nyt ihan saa selvää, mutta et siellä on tässä yleisessä arviointikappaleessa on tämmöinen ehkä yleinen malli, eli opiskelija tulee mielenterveyspäihdeongelman vuoksi niin kuin vastaanotolle tai on selvinnyt tämmöinen epäily tai huoli on noussut terveyskyselyssä ja tietysti terveystarkastuksessa, niin opiskeluterveydenhuolto on tavallaan tämä sinisen sisällä. Siellä on terveydenhoitajan alkukartoitus, lääkärin konsultointi. Jos on hyvin tämmöistä lievää alkavaa oireilua, niin usein sitten järjestetään joku tämmöinen niin kuin mielenterveyttä tukeva vakavampaa oireilua ehkäisevä tuki. Ja jos on haittaavaa oireilua, niin sitten lääkäri tietysti arvioi, mikä on tämä psykiatrinen tila
ja tehdään hoitosuunnitelma opiskelijan kanssa ja toteutetaan ne hoidot ja seurataan. Ja sitten täällä on niin kuin ulkokehällä on sitten näitä erilaisia yhteistyökumppaneita, jotka auttavat tässä työssä ja on siellä niin kuin meillä huoltajat ja kolmas sektori ja tämmöiset mainittuna. Tämä on tämmöinen niin kuin yleinen malli. Ja jonkinlaista mallia ollaan pyritty luomaan ahdistuneisuushäiriöille, masennukselle, syömishäiriöille, stressitraumaperäisille häiriöille, neuropsykiatrisista häiriöistä, lähinnä ADHD:stä nyt ollaan puhuttu. Sitten on ihan iso kokonaisuus, tämmöinen unihäiriöt, päihteet ja jokunen sana toiminnallisista riippuvuuksista, eli siis nämä digiriippuvuudet ja tämmöiset, jotka näyttäytyy tietysti opiskeluikäisillä. Ja tämähän on, että meillä on niin kuin olemassa, ei kaikille häiriöille, mutta osalle on olemassa niin kuin ihan käypähoitosuosituksia ja tämmöisiä muita, joissa siellä niin kuin sanotaan jotain perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon työnjaosta, ja sitten on erilaisia paikallisia hoitoketjuja olemassa tietyille niin kuin oirekokonaisuuksille, häiriökokonaisuuksille. Mutta sinällään niin opiskeluterveydenhuollon sisälle aika vähän tämmöistä niin ainakaan kotimaista mallinnusta löytyy, että mitä se pitäisi olla. Ja siellä yleensä niissä mallinnuksissa on niin tämä tämmöinen kaavakuvio, tunnistaminen, seulonta, arviointi, diagnostiikka ja hoito esitetty. Ja nämä on nyt sitten toki niin yleistyksiä, että jos teillä on joku asia, joka toimii loistavasti, niin ei ihmeessä sitä muuteta. Että siitä sitten pidetään kiinni, mutta että tämä on tämmöisiä yleisiä, että miten tämä voisi mennä. Tässä on esimerkiksi ahdistuneisuushäiriöistä se kaavio. Täällä on epäily, terveydenhoitajan alkukartoitus, mahdolliset sopivat oirekyselylomakkeet, jotka siis tietysti jotenkin tulevaisuudessa mielellään digitaalisesti lähetetään opiskelijalle etukäteen. Jos on vain sitten todetaan, että lieviä oireita, konsultoidaan tarvittaessa lääkäriä, mutta yleensä sitten on joku tämmöinen tukimuoto, esimerkiksi jännittäjäryhmä tai nettiavustajainen oma apu sitten tulee vastaan täällä niin kuin hoito- ja tukimuotona. Jos on taas häiriötasosta oireilua, niin sitten lääkäri arvioi, että kuinka vakavasta on kyse. Jos on tämmöisestä niin kuin sanotaan lievemmästä, keskivaikeasta häiriöstä kysyn, niin opiskeluterveydenhuolto hoitaa ihan itse. Jos on vaikea häiriö, toimintakyky mennyt, niin sitten tietysti ollaan monesti sen erikoissairaanhoidon lähettämisen edessä. Mutta että jos opiskeluterveydenhuolto siis lievässä keskivaikeassa häiriössä päätyy hoitamaan, niin sitten on erilaisia menetelmiä, ihan tietysti keskustelutapaamiset, ryhmämuotoiset hoidot, nettiavusteiset oma-avut, nettiterapiat ynnä muut käytettävissä. Ja tärkeää on, että oireet arvioidaan uudelleen, hoidettiin, parantuko. Jos parantui, hyvä, seurataan ja lopetetaan. Jos ei, sit pitää tehdä jotain muuta ja konsultoida. Eli näin. Unihäiriöstä tämmöinen ihan teaser, meillä on tämmöinen niin kuin mukava tilanne ollut, että meidän yksikössä on aika niin kuin tasokkaita unitutkijoita, unihäiriötutkijoita, jotka ovat tutkineet niin kuin lasten ja nuortenkin unihäiriöihin tämmöisiä hoitomalleja, ja yksi tämmöinen, mistä on näyttöä, on tämmöinen yksilölliseen unipäiväkirjan pohjaava hoitomalli ja tarkoitus on, että jos opiskelijalla on unihäiriö, niin sitten pidetään unipäiväkirjaa ja tutkitaan, että mistä on oikeasti kysymys, on yksi tämmöinen vaihe siinä, mutta tässä on yksi esimerkki sieltä meiltä, että me ollaan laitettu sinne esimerkki, että minkälaisia ne voisi näyttää ne unipäiväkirjat. Ja tämmöisiä yleisiä ohjeita, eli miten lähdetään yleensä uniongelmia hoitamaan. Tämä on tietysti aina se ensimmäinen kysymys, että saako opiskelijan tietysti motivoitua. Se on sitten aina se yksi vaihe, mutta et on sitten ohjeistusta, että miten sitä unirytmiä ja unen määrää tasataan. Eli tämmöinen ohjeistus siellä löytyy. Ja on ihan tämmöinen vaiheittainen terveydenhoitajan toteutettavaksi aiottu uni-interventio, joka pohjautuu tähän unipäiväkirjaan, joka kestää muutaman viikon. Eli on ihan kuvattu, että mitä siihen kuuluu. Ja tämä pohjautuu näihin tutkittuihin hoitomuotoihin unihäiriöissä. Eli nyt ollaan yritetty soveltaa opiskeluterveydenhuoltoa.
No, sitten siellä on hoitomenetelmissä tämmöisiä niin kuin kuvattu hoidollisia työskentelyotteita, joista on ajateltu, että ne on semmoisia, joita voidaan niin kuin ottaa käyttöön tämmöisiin keskusteluhoitoihin ja tapaamisiin. Ihan tämmöinen perustukea antavan keskusteluhoidon piirteitä, motivoiva keskustelu, ongelmanratkaisutaitojen tukeminen, kognitiiviset työmenetelmät, jotka on niin kuin semmoisia perustyökaluja, joita voi ottaa käyttöön. Ja sitten mainintoja tämmöisistä ehkä strukturoidumista menetelmistä, jotka sitten usein vaatii jo sitten semmoista jonkinlaista kouluttautumista. Verkkopohjaisia menetelmiä ollaan koottu. Nettiterapiat ovat niin kuin ilman muuta opiskeluterveydenhuollon käytössä olevia instrumentteja ja jokunen sana kuntoutuksista. Siellä on esimerkiksi tämmöinen, että ongelmanratkaisutaitojen tukeminen, niin se on aika tämmöinen peruskognitiivinen menetelmä, ja siellä on ohjeistus, että miten opiskelijan kanssa lähdetään harjoittelemaan sitä ongelman ratkaisemista, mitkä ne on ne ongelmanratkaisun vaiheet, miten ne tehdään, miten arvioidaan, että miten tämä meni. Eli tämä on esimerkki yksi tämmöisestä menetelmästä, mitä niin kuin kyllä terveydenhoitaja voi ottaa esimerkiksi käyttöön. Edistämisestä ei ole niin kauheasti puhuttu, eli me ollaan keskitytty enemmän jo tämmöiseen niin kuin oireilevaan ja häiriötasoisiin tilanteeseen, mutta jonkin verran mielenterveyden edistämisestä mainitaan, ehkä linkataan muihin lähteisiin. Ja sitten meillä on kyllä tämmöinen kappale kuin opiskelupudokkuuden ehkäiseminen, joka on aika haastava, että opiskeluterveydenhuolto tietenkään yksin opiskelupudokkuutta ja syrjäytymistä ratkaisee, mutta voi olla joissakin kohtia ratkaisevassa asemassa. Ja tilastoinnista, tämä on se tärkeä, vaikka se on se aika viheliäinen osa työtä, niin se työ on pakko saada näkyväksi, jotta sille voi perustella, että on resursseja sille mielenterveys- ja päihdetyölle jatkossakin. Eli ei niin mukavaa, mutta ihan ehdottoman tärkeää tilastoida. Ja mikäli haluatte linkin, kun tämä opas valmistuu, niin laittakaa Essi Muinonen thl.fi, vaan että haluan oppaaseen linkin, niin me kerätään lista valmiiksi ja laitetaan sitten kaikille linkit heti, kun saadaan valmista. Hyvä, kiitos.